ravintoloita. Tästä pisteestä Sotkamoon on matkaa noin 6,5 minuuttia. Tällä autolla välillä vähän enemmän, mutta vähän yli 6 minuuttia. Edessä näkyy ravintola Messi. Täältä katsottuna oikealta puolelta on pääsisäänkäynti, missä näkyy tommonen jättilyhty. Siitä löytyy yksi varmaan Kainuun suurimmista terasseista. Ja Messin takapiha on täynnä isoa parkkitilaa. Sinne saa asiakkaat näppärästi parkkeerattua minkä tahansa kokoisen auton. Ja haluatko käydä sisällä katsoa mitä siellä näyttää? Siinäpä oli ravintola Messi. Siinä on tosiaan iso terassi ja siinä on paljon kesäkeikkoja. Nettisivuilta näkyy kaikki kesän tapahtumat ja keikat aina. Ja palvelee kesäaikaan joka päivä ja keittiöaukiolot on helppo muistaa. Arkipäivisin saa lounasta. Ja joka ikinen päivä saa listaruokaa kello 12-21. Tästä jatketaankin mainosten mukaisesti. Mennään kohti ravintola Kantista, joka on 300 metrin päässä. Ravintola Kantis. Anniskelupaikka jo vuodesta 1969. Kantis on vuosi sitten remontoitu lattiasta kattoon. Näytetään urheilua. Täällä voi olla karaokea. Täältä löytyy darts-tauluja, biljardia, lautapelejä. Nämä kaikki on velotuksetta asiakkaiden käytössä. Tässä pidetään jonkin verran keikkoja. Yleensä trubaduurit ja duot soittaa tässä tai sitten ne soittaa tuolla aition päällä. Tästä pääsee terassille. Tästä mennään Kantis venuehun tai yökerhoon, miksikä haluaa kutsua. Tämä alakerta on myös remontoitu tänä vuonna itse asiassa. Ja täältä löytyy kans esiintymislavaa. Täällä näytetään myös urheilua tai mitä Tonikin haluaa katsoa. Tanssilattia, chevy, lisää darts-tauluja. Me pidetään täällä viikoittain muun muassa darts-kisojakin. Täältä löytyy myös yksi koko läänin erikoisuuksista. Jos tykkäät laulaa karaokea niin, että kukaan ei näe ja kuule, niin meillä on täällä karaokekoppi. Se ei ole oikein vessa, siellä voit pöntöllä istuen lauleskella karaokea täysin omissa oloissa. Sitten meillä on vielä tällainenkin. Saunatilat. Nämä on parikymmentä hengen saunatilat. Täällä voit taas katsoa telkkarista mitä ikinä haluat. Täällä on korealtaat, 15 hengen sauna, suihkut, wc, pukuhuoneet, oleskelutilat. Ja tämän saunan lämpiminen kestää noin tunnin. Eli jos tulee
nyt mieleen, että vois lähteä saunaan ja poreisiin, niin soita tänne. Mennään ravintola Kämppään seuraavaksi. Sotkamon viimeiset liikennevalot ja niistä Vasuriin. Kämpällä on siis lounasta ja sitten tänne voi varata lounasajan ulkopuolella tai miksei lounasaikanakin niin tahansa omaan tilaisuuteen, juhlaan, kokoukseen. Ja täällä tosiaan on seisova pöytä arkisin. Tähän tulee nyt sellainen kuva kollaasi. Olet lämpimästi tervetullut asioimaan sotkamolaisissa ravintoloissa.